Glass here. Hindi mainit. Matamis. Masarap na. Näin patay. Ano ma? Kun me perätään alle aloitettiin tuolta taas sinne. Joo. Saan ba? Tulong dito. No, hiiputtamaan. Okay na pa. So, Okay okay. na. Fish. Meron silang ano, what do you call by that? Saraw. Shadow place. Customized. Customer saraw. Yes. Si mama. Saan yun? Wala. Na, nakain na tuloy. Kanina pa. Ayan ba, meron pa isa. Oh. Kanina pa kinain. Oh, nakain na. Kaya pala. There's no name. Na, there in the photo. Minun hongin kohdalle tuli alasmenneen takaisin pohjiin. Ei. Itu. Is there another place also? One place more? This is almost the best one. Really? But sometimes cannot get, and sometimes can get a lot. Maybe because it's already. It's pure luck only. How about in the grass? Not Nee. near the grass, cannot. Niin tuolla... Niin. We can try it maybe there also later. This should be one of the best places. This one? It's only pure luck. I will check first. No. There's something in the box. Niinpä kokeilin sillä yhtiöllä. Tuolla pohjassa kun on noita, niin sitten tuolla. You're gonna try something. Tää oli aika ylhäällä. Tietysti vähän kelasta. Kunhan se tulisi tuolla menee niitä iso. Ei se varmaan takaisin käännetään. Tuossa on pohjassa. Sitten mä hyppään siitä pohjasta ihan noista hiljaa. Nyt kun se ottaa tuosta pohjasta lähtee nostamaan ja pientä helposti. Nyt se hävisi se kala. Ei ole enää. Nyt on lisää. Sitä
water in the bottom, right? Ei on. See that screen? Ei Not kun. that, There's the not that. buttons there. Not that. Still buttons. Kato. Oi. Tuolla se ottaa. No. Like that. Se lähtee nostamaan. Ui. Oh, that's good. Mm. Oh, wow. Could be in the... So from the bottom, now you don't need to adjust now at all. So when you only like start to lift it like this slowly, up, and then back to bottom, and then again start to lift it slowly, like what he do. Elikkä tuossa nyt siima menee vielä, mutta lähdet ihan lasket ensin, että se menee siimana vähän näin. Mm. Sitten otat sen suoraksi, sitten lähdet vähän kerrassaan tälle ihan pientä liikettä ja nostat tälle hiljaa. Sitten se pian kerran tuo kärki taipuu. Niin kuin äsken teki. Nyt ei ole vielä pohjaan kerinyt, kun sun vinossa. Tuolla menisi taas. Ah, siellä on. Ei, ota mun tatanggal agad. Dapat ganyan. Yan ko rin. Yan. Ang pain. Ang pain. Pain. Nyt on taas pohjassa jotta piet. Pieni nyt. Tuo pieni. Nyt kun hän tulee tuonne pohjaan ilmeisesti, niin tee silleen, että lähde ihan hiljaa hivuttaa. From the bottom to up. Nyt ei näe vielä, mutta kun hän tulee. If there is the more in the screen, then you start to do it. Now, Nyt. how you Hän make it? on hei. Nosta vaan. Lift hiljaa, nosta vaan. Lift Nosta more. vaan ylös. Lift. Hindi, kumaan mo yung dito. Lift. And then, Nosta vaan. Lift more. Tai tämmönen eteen ottaa. Lift Mutta more. sen saa nostaa aina sitten kun lähdet nostamaan, niin ihan tälle korkea. Ohi se meni. Siinä olisi ollut aika iso tämä kamera. Onkin hyöpohjasta. Isä ja äiti. Ei kai niillä pohjassa ole. okay. Tuolla kun on kala, jotta sillä ei ole nälkä, niin joskus se sitten ottaa, kun se pohjalla ja siitä lähtee nostamaan. Niin kuin äsken teki. Tuo pitää panna tuonne takaisin. At least it's ahven. Hmm? At least it's ahven. Mm. It's yummy to eat. Trying later. Niin. My mom will try it. Tähän pitää lukitus. Nyt ollaan pohjassa. Now start to Lähden lift nostamaan it. videoa, nosta koko ajan. Tälleen vaan nosta ylöspäin. Lift more, lift more. Like what he is doing. Nosta vaan ylös. Ei ylös. Siellä on pieniä kaloja siinä pinnassa. Jos on kimatoulu, niin kannattaa tätä pohjaa kokeilla. Sinun isä ja äiti. Sa baba lang, inabaka ba? Tapos sila angat ko lang.
yan? Dapat na. Kaya ba kayo pakawin? Ako nagsistop. Yeah! Dapat nagkaway ka kanina dun sa may dumaan na barko. Oo, kumaway sila pa. Nakapumaway? Oo, hindi nagkakaway talaga sila. Pag ano, pag dadaan, pag magkasalubong, ganyan sila. May, dapat ganyan ka. Pag may dumaan, dapat magkaway ka. Medyo malayo-layo. Kung sa ako na festival, dalawa na yun ako din namin naman. Nakalimutan yun ako din namin. Medyo nakakamahin. Medyo malayo-layo yung aking pupuntahan. Baba. Baba. Kita na kasi yung batuhan. Mababaw. Ha? Papa. Ano masasabi mo sa pangingisda natin ngayon? Hindi ka nakahuli ka na? Meron isa. They're gonna light the sea. Must have been Isa pa lang. Pam! not yet the Oh, mamaya daw muna. Suppose they're in the motor. Ay, baka sumabit daw pa. May na ko na. Otherwise, it's in the motor. Ah, yeah. Sa, ano? May balik ko. Paano may makahuli ng malaki ng puto? Minsan naputol. Pare, oh, hindi kayo tumaputol? Alin? Balik ko din. Ah, hindi yan. Hindi ba yan? Hindi naman, ano, minsan maliliit. Mga walang masyado malaki. It's one with the GPS. The location? Okay, so where he is usually. He's using that map. Tuossa on vähän isompia kaloja nämä. We have the, ano. You can see over there. Se on kääntyvä. Ei ookaan. Kaksi on vain nyt. You can see over there, please. Tama. Ito. Tuo on Tuo. pieni ja tuolla on isompia Isompi. kaloja. Malaki to, maliit yun. Ne on ihan tavallaan vielä. Tämä ei niinku näkyväs. Yeah. Niin kuin tuonne päin. Yan, there is there. Siellä tulee kans yksi kala isompi. Hmm. Se näkyy se syvyys tässä reunassa. Eli se syvyydessä. Mitäs to? Pieni? Mä siinä teossa which deep it is up there. Yeah. 7 lang pala pa dito. Mababaw. Pero walang bato. Tuossa on 22. Excited siya. Wala pa pa. Ano pa siya, naghahanap pa siya ng location.
liitu. Okay na ba? Alis.